Mäkätät. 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 Perhaan. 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 Terve meno. Terve meno. Terve meno. Perhaan. Terve meno. Saadaan vähän uutta ilmettä tähänkin huusholliin. Siitä tekijälle paljon iloa. Älä sinne selittele, sä oot jäänyt kiinni jo! Sokeria 6 kiloa. Paketti hiivaa. Onnilla on toinen. Enpä oo tullut ajatelleeksi. Jos on siinä kaikessa rauhassa saanut kaataa sen tonne astiaan. Kas niin. Paketti hiivaa. Taskaa persuksiin. Suoniko jotain muutama liikakilon. Terve menoa, tämä pannu muutti tänne jäädäkseen. Mutta älä sä kuitenkaan rupee noihin hommiin. Siitä on myynti-ilmoitus netissä.